Tää video tulee pikkuporvosta. Niin. Pikkuporvo. Pikkuporvo. Nuudeli! Hän on vetänyt ilmettä kameran eteen pitkään aikaa. Nuudeli! Safkaa. Käännä kameraa tänne. Jonttu! Käännä kameraa tänne, niin iskä näyttää. No niin, iskeneet. Ei oo edes kehari. Ei niin. Isukala! Joo, toi vähän. Oho. It's he. Jonttu kom uven hären. Kom uven hären. Arbisses. Isukala! Toi ei oo. Se on mun. Siiderimään. Onks tää mun? Miks mun on tuolla? En mä tiedä. Vaikka mä oon niinku... Pois tuli taaksemmassa. Vahvoinen. Siis mun pitää olla näin. Noniin. Mulla vaan. Isukala. Iso kala. Niin milloin sitä viinaa? Nyt. Sitä ehkä vittu puoli desiä tuolla. Ne ehkä otetaan kohta. Entä jälkeen? Joo, laitetaan tää vaan heti YouTubeen, niin kaikki joilla siihen viikki näkee, miten meillä menee. Hyi vittu, märkä sormi. Hyi saatana. Mitä vittua? Mitä vittua nää tapahtuu? Kamera No niin. Kaikki pojat ja tytöt. Mitä mä tein? Mitä mä tein? Miksi se toimi? Mitä mä tein? Ei sitä voi pausea. Mikä vittu toi oli? Se on sanonut, että niinku komento ei toimi. Joo, ei rautu. Mennä vittu näin. Mennä. Aina pitää ottaa toi ilme. Ja vittu koko ajan. Kaikki. Niin siitä on tehty joku brittiversio, ihan vitun kuivaa läppää, se on vitun paska. Kuivaa läppää, paska. Kuivaa Niin paska. siis brittiversio. Britit on mun mielestä yleensä hauskoja ihmisiä. Ainakin Sean Pikku-Britannia. No vittu. Oh yes. Tämä on vitun iso klip. Mä otan vähän safkaa. Ihan milloin. I want to. Hengitystä pidät. Vittu konkurssi. Tuo tuoda safkaa. Ihan milloin vaan. En mä tiedä mistä nää tulee nää. Mä haluan hoitaa itteni kameraan. Moro. Mulla mitään. Mitä vittua? Hi mate, how's it going? Good. Very. We're fine. Here in Fine. Little Nice. Borgo. No tämähän on jännää musiikkia. Eikö se oo? Cleanit on hyvin, mutta tää on muuten niinku sellaista niin kuvaa. Siitä se alkaa. No joo, sit saa. Eikö se ala siinä? Kyllä mulla aina. Tiedän, vittu sä oot typpä. Ei saatana. Niin tiedän. Sä oot hölmö. No matikka varmaan 5. No mulla oli 5. Mulla oli 5, tiedän. Meillä oli 5. Mä oltiin muuten samaan aikaan sen suorittanut. Kärväisiä kaimenoita. Muistatko? Vihreät kainalat. Mitä? Oikeesti. Kun se nosti käsiä. Mä en kattonut siinä kainaloa. Siis kun sillä oli... Mä oikein lopeta! Nyt ihanen. Se hyppeli käsiä siellä. Sillä oli vihreät kainalat. Oikeesti ydinjätettä vittu. Lovisasta. Lovisa Mitä ydinjätettä. vittu? Oikeesti. Mitä tapahtuu? Miksi sä katsoit sen kainaloa? No kun vittu se nosti niitä käsiä siellä. Se oli vaan silleen... Eikö se Normaali. vittu raaka sitruuna, mees pois?
Vittu ne jutut. Sitruuneen jätkää vaitas. Niin. No me mitä aikaa. No vittu avaa sinä! No vittu. Tuo on vittu vihreä banaani. Ikin nähnyt mitään sijoittu banaani. Ikin nähnyt mitään on vihreä. Haluatko? No niin nautitaan musat surua vittu kiinni. Joo. In other words, it's so sweet. Nuolin omaa lompakkoani. Kiitti näistä. Täällä on vittu rahaa. Onko? Katsotaan. Kuinka monta senttiä? Senttiä? En. Siinä olin minä. What? Tää on vaikea, että on vaan yksi käsi käytössä. Let me help you. Ei tarvi. Let me help you. No. Let me Help you. me. Fy. Eli poronkusta. Mulla ei muutenkaan mene pisse kovin hyvin. Hei, tulee viinaa. Siinä on viinaa ehkä puolikkaalle ihmiselle tarpeeksi. Ihan tarpeen. 3 ihmistä yhtä kuin puoli. Bop, bop. Mistä minä en? Oh. Ei noin vaan. Never enough. Enog. Kokista viinaa. Miljoona vuotta vanhaa, mutta ei se mitään. Menosta on tiistaista. Somewhere over here. No ei ole kovin paljon ollut. Sit tossa on vielä raakaa. Mä käyn oman koneen. Kaidatko sitä mun kaljaa? Ota vähän. Vaikka nyt. Vammasit. Joo. Tokaa nyt pitää. Älä nyt syö mulle niitä. Mä luon tän pois. No niin, pistä suuhun. Mä luon... Älä! Ei tarvii vaivautua. Ei mahu. Anna mennä. Ei mahu. Ei tarvii koittaa. Mä saisin sen suuhun, mä haluun näin. Näytä. En vitois. Mä haluun tän pois. Salviina on. Ai! Käydään röökin. Tiedän! Älä huuda mulle. Käydä alhaan röökillä. Alhaan. Muistatko kun mä pistin? Kenen nenä mä pistin? Sun nenä. Pistin mä sun Se oli Janin. Janin nenä. Jani vaan lagoa silleen. Jani vaan antaa laittaa röökin nenä. Se ei liittynyt mihinkään. Jani vaan sanoo, että saan mä röökin. Joo. Toinen vaan venaa sit. Ai niinku noin! Siinä on!